Täällä odotellaan paskatokan edessä. Vittu, kai kello on vielä 9. Että saa sitä olutta, ihmiset. Ostankin täältä olutta. Vartuttaa ei ole vielä koorautakaan auki. Tuli varttua sitäkin, että saa aukeaa. Käydä kattoo paskapaperirullia, isoja jos löytys. Näin. No niin, nyt on Tokmanilla käyty. Mikä se tuolla on? Mikä siellä on? Ai ai. Perkele, ei tarvi vähän aikaa ostaa kaljaa, jos noin pari viikon loppuun pärjää. Sitten on vähän Nickersin patukkata. Niitä pitää olla aina hätävaranalla sokeritautisella. Tietysti mynttonia. Sitten on vähän vitamiinipureita. Nämä on vähän halvempia täällä kuin muualla. Tisuaski. Sitten on maapähkinöitäkin on vielä ja WCC vähän raikastinta ja tällaiset pienet ostokset. Joo. Nyt mennään katsoa, jos löytyisi sitä paskasta paperia, isoja rullia. Tuolta K, eikö mikä tää on, K-maatalous. Huhhuh, nyt on ostokset saatana tehty. Siinä on lisää limua ja ei siellä saatana niitä isoja pyyhepaperirullia ollut K-raudas perkele, vaan mikä se oli. Turha reissu siellä, mutta nyt on vitamiinit tuolla ja tuli hylsyjä vietyä tossa ja taas hirveän taistelun kanssa saatana, että saa ne menee siitä. Niin paskakone täällä Artjärven salessa. Nyt ollaan Artjärvellä jo. Nyt lähdetään päivän viattoon, ihmiset. Kyllä tämä tästä. Tää hyvää päivän jatkoa kaikille.